Tyypit, tulkaa pois mun päältä. Vihdoinkin laiva tuli. Hei, miksi sä oot märkä? Mä tipun vetän. No voi! Tyypit. Mä oon ihan sateenkaarijengi. Ja mä oon pomo. Ja. Okei. No, mitä te täällä teette? Saadaanko mä tuoda sinne laivaan niinku? Mä osaan lentää. On hyvä parkkoja. Joo, tosi hyvä parkour. Joo, mutta saadaanko mä tuoda sinne laivaan niinku? Okei, yrittäkää mahtua. Illalla. Kuka se oli? Kiitti kultaseni. Mä en oo kuskun kultani. Joo, ootu. Seuraavaksi lentokoneeseen. Mitä? Kolmura, älä roiku siinä, sä voit tippua vielä. En mä voi tippua. Voit sä? En. Kyllä. Mitä, oh my god, mitä tapahtuu? Tämä oli osa 2.